kappia ajetaan taas pitkän tauon jälkeen. Kauden viimeistä edellinen osakilpailu käydään Ruoveden maisemissa. Pohjois-Hämeen ralli starttaa ensi lauantaina kello 11 Ruoveden kunnantalolta ja päivän puolivälissä ollaan huoltotauolla Kaanaa moottoriurheilukeskuksessa. Maalijuhlallisuuksia vietetään sitten taas Ruoveden keskustassa hiukan ennen kello 18. Pistetaistelu kiristyy ja Ruoveden osakilpailun jälkeen otetaan kaikilta pois tähän mennessä huonoimman kisan pisteet. Joten kun päätökseen Heinolaan lähdetään, niin kaikki sieltä tulevat pinnat huomioidaan. Nopeimmassa nuottiluokassa pistejohdossa 5 erikoiskokeen ja 77 kilometrin koitokseen lähtee Peetu Patajoki. 4 pinnan päässä on pari edellistä osakilpailua voittanut Markus Hellström. Mika Rantasalo on sarjapisteissä kolmantena ja Joonas Lindroos nelosena. Perinteikästä F-Cupin yleistä luokkaa johtaa Jani Laaksonen. Hallitseva mestari Jonni Ruottunen on kakkosena ja Iiro Litjo kolmos paikalla. Nelivetoisten kärkipaikalla tukevalla marginaalilla 4 ajetun kisan jälkeen on Mikko Alatalkkari. Senioreiden sarjaa johtaa Juha Paavi. Junioreissa alkukaudesta parasta vauhtia on pitänyt Aki Alavarmi. F-rallitrofin kärjessä 4 voitolla porhaltaa Markus Latvanen. JK3. Ei mitään, käymään vaan.